Olen Elsi Katainen, kansanedustaja, Suomen keskustanaisten puheenjohtaja ja maatalousyrittäjä. Olen ehdolla Euroopan parlamenttiin, koska Suomi tarvitsee maakuntien ja koko Suomen puolustajaa. Suomella on oikeus ja velvollisuus puolustaa unionissa ruoan ja kotimaisen energian omavaraisuutta. Meidän luonnonvaramme antavat meille työtä ja yrittäjyyttä. Siksi pohjoiset olomme tarvitsevat puolesta puhujaa. EU olkoon suurissa asioissa suuri ja pienissä asioissa pieni. Suomi tarvitsee aktiivista ja tinkimätöntä edunvalvontaa itsenäisen maamme ja turvallisen Euroopan puolesta. Suomalainen linja on puolustamisen arvoinen. Siihen työhön olen valmis.